Moikka, moi, täällä on Noopani. Tällä kertaa me tehdään talo. Ja aloitetaan sillä, että me otetaan kvartsikuutio ja tehdään 31 blokin pituinen jana. Jompaa kumpaa suuta, mihin teille mahtuu. Näin. Sitten valitsette toisen puolista ja sitten menette tähän suuntaan 8. Sitten menette tuohon suuntaan 9. Tuohon suuntaan 5. Tuohon suuntaan 13. Tuohon suuntaan 5. Sitten menette tuohon suuntaan 8. Ei se pitäisi näyttää tältä. Sitten kun te olette saanut nämä, teidän pitää katsoa täältä 13 sivulta silleen, että saatte tohon 3 ja teette yhden väliin ja tosta otatte oviaukon ja laitatte siihen tällä. Sitten tohon pitäisi saada 2 ja 3 ja sitten tonne pitäisi. Eli noin. Sitten me ruvetaan tekemään näitä seiniä. Eli tohon 1, tohon 3, sitten noin, tuohon noin, noin, 3. Täällä pidemmällä sivulla mennään niin, että eka tulee 3, tulee 4, 4 ja 3. Sitten tässä mennään niin, että tehdään 5, 8, 5 ja sitten tulee tuolla semmoinen takaovi. Näin. Sitten laitetaan tuohon 2, 1. Sitten laitatte tähän näin. Tuohon 2. Jotta me saadaan oikein, niin pieniä muutoksia. Sitten kun me ollaan saatu puput pois tuolta, niin sitten me ruvetaan rakentamaan tätä korkeammaksi. Eli laitetaan tuohon 2 ja näihin loppuihinkin laitetaan 2. Ja sitten me ollaan se tehty, niin sitten me laitetaan noin ikkunat. On ylös asti. Ja sitten sen jälkeen kun me ollaan laitettu ikkunat, niin
Näin. Sitten hän tästä laittaa näitä laseja tähän. Kyllähän sitten me on käyty koko tää läpi. Noin. Sitten kun me ollaan saatu tehtyä nämä, niin me mennään puun kanssa tää koko paikka ympäri. Noin. Sitten kun me on mennyt tästä tää kierros, niin sitten me laitetaan tuo yhteen tosta. Ja laitetaan tonne ylös lasi. Sitten kun me ollaan saatu nämä, me mennään tässä kvartsin kanssa ympäri. Mutta ei mennä tonne puolelle, vaan mennään tästä yli. No. Ja sitten, kun me ollaan tehty tää kvartsikerros tässä, niin sitten me ruvetaan laittaa noita ikkunoita. Me laitetaan ne samalla miten tuolla alemmalla kerroksella. Ja tossa tuo menee sille, että laitat eka 3, sitten 4 ja sitten tosta 3. Noin. Sitten kun te olette saanut tehtyä tän samanlainen toi eka kerros, niin sitten laitatte taas sen puukerroksen tuohon päälle. Noin. Sitten kun te olette laittanut tän kerroksen, niin laitatte taas sitten sen kvartsikerroksen siihen päälle. Niin kuin aiemmassakin kerroksessa. Näin. Ja sitten kun te olette saanut tehtyä tuon, niin sitten me mennään tänne ja ruvetaan tekemään niitä harjakaton muotoja. Tohon, tohon, tohon ja tohon. Sitten siitä alaspäin. Näin. Ja sitten kun te olette saanut nuo, niin laitatte näihin osiin puut. Sitten laitatte tuohon aukkoihin lasit. Näin. Sitten mennään tänne. Ja täällä sitten on sama juttu, mutta me mennään vain 5 kertaa ylemmäs. Tuossa oli vain 3 ylemmäs, tässä mennään 5. Tosta 1, 2, 3, 4, 5. Sitten vasta toinen, niin me laitetaan tuo takaisin. Laitetaan tosta tuo. Sitten me tehdään toi sama juttu vaan alaspäin. Näin. Ja toinen puoli sitten samalla samaan kohtaan. Näin. Sitten kun me ollaan saatu tehty tämä, sitten me laitetaan tähän alas puuta. Sitten laitetaan näihin samaan kohtiin. Näin. Ja sitten me laitetaan tähän aukiolle taas lasia. Näin. Ja sitten kun me ollaan saatu tuo, niin me laitetaan sitten tämä tähän ylös. Tuohon me ei laiteta mitään vielä nyt. Ja täältä sama juttu. Näin. Sitten me laitetaan, tai mennään tästä tuonne puolelle. Laitetaan tässä samalla näitä portaita.
Näin. Sitten me päästä tänne. Me laitetaan nämä tästä ylös. Näin. Sitten me laitetaan nämä tästä loppuun. Ja me kääritään tätä tuolla tavalla niin kauan molemmilta puolilta näiltä, että tosta loppuu. Näin. Sitten kun tässä on nämä, me vedetään vaan tässä suoraan tästä. Näiden edestä. Näin. Tehdään ensin tää puoli loppuun ja sitten tehdään toinen puoli samanlainen. Sitten nuo ylimmät tehdään noilla portailla. Noin. Sitten kun me ollaan saatu tämä valmiiksi, me otetaan kvartsisläpit tai kvartsilaatat suomeksi ja laitetaan tästä näin ton reunalta. Ja mennään tänne reunan ylikin. Näin. Sitten kun me ollaan saatu tehty ne, niin sitten me otetaan taas kvartsikuutiot. Ja mennään tästä näin. Näin. Sitten me täytetään se. Sitten me ollaan täytetty, niin me ruvetaan tekemään tähän katosta. Laitetaan tohonkin sitten se katto. Noin. Sitten me ollaan saatu täytetty tämä. Me otetaan nämä kvartsiportaat ja mennään tänne toiselle puolelle. Laitetaan tästä alkaen ne portaat tänne asti ja mennään vähän ylikin. Mutta me tehdään niin. Me laitetaan tästä, niin kannattaa ottaa tältä puolelta. Tai sitten laitatte vähän ylempää tuolta. Nuo portaat entä tossa. Tosta noin. Alatte niitä sitten. Laitte näin. Sitten me ollaan saatu tämä tehtyä tästä. Ja me mennään tästä yli sen verran, että me päästään tän reunalle. Näin. Sitten me ollaan päästy tuohon reunalle. Niin me käännetään toi noin ja mennään tonne. Noin. Oikein. Noin. Me ollaan saatu tuon, niin me otetaan nämä kvartsilaatat ja täytetään tää. Näin. Nyt meillä on tää meidän talo valmis. Ja tohon voi tietenkin laittaa aidat. Sitten tähän kohdalle voi laittaa sitten
Tai kannattaa laittaa portaat, niin ei tarvitse hyppimään. Mutta tämä video oli tässä. Ensi kertaa. Moi!